Kala. No en minäkään, joo. Hyvä vertaus. Meidän välillä tulisi kalliita kaloja, kun olet jossain Näätämöjoella heittänyt 20 lusikkaa pohjaa ja sitten tulee yksi. Kalliita kaloja ne on aina ollut. Oo. Meillä on Japani meidän puolella ja Amerikka, Venäjä, Englanti, Ruotsi vastassa. Kyllä. Kai me yritetään tonne suoraan alle. Yritetään vaan. Se on muuten vähän lajissa kuin lajissa, niin se on justiinsa toi, niinku, toi, että se rupeaa laskemaan niinku, koderaatio jostain, että niinku, monenko tuhannen euron metso tulee, niin se on helvetti, se on niin kallis, että en sitä voi syödä edes. Että ei, niinku. Parempi jättää ampumatta. Niin on joo, siis se, että sä ajattelet, että kaikki luvat ja kaikki muut mahdolliset vermeet. Ja koirat ja pyssyt. Niin just näin. Että patruudat. Niin. Saat yhden 5 vuoteen, niin vittu se on niinku. Parempi kuin ei. Joo, ei siitä ei parane hiiskua yhtään. Meneekö mä tänne vai ei? No tota, tuo menee. Mä oon tässä melko lähellä. Mä peruutan sitä pois tieltä, jos. Tässä on tuossa edessä kulman takana on vihollinen. Kumman kulma? Vasen oikein. No ainakin edessä. Tossa on ainakin. Okei. Mä oon korjauksessa. Mä oon kans. Mehän on kaikki kuollut ympäriltä. Kuoliko siellä yhtään tuota vihollista? Ei. Aha. Mä peruutan tästä ympäri heti, kun mä oon korjattu. Täältä varmaan rupee lykkää josta. Tossa kadulla ei näkynyt. Yes, I know, yes, I know. Mitä? Osuha. Tossa. Mä se on ampunut, 80. No, missä se oli? Joku sai sen tapettua, mutta se meni ihan sekuntia liian myöhään. Aha. Mä sain tapettua ton, mutta. Mä otin uuden vehkeen ja tulin sinne. Te saitte sen kääpi. Joo.
Täällä on jossain vihollinen. Jaha. Täällä oli joku tappo, mutta täällä oli ruottalainen kyttäämässä jo täällä meidän alueella. Aha. Ai voi. Täällä on T90 jossain. No, se oli jossain tossa jo se. Aha. Tää tappo tää T90 sitten ton... Mä oon yksinään täällä enää. Mä yritän sinne, mutta se on pakko saada se... STRF jotakin tosta pois. No sekin on täällä, joo. No keskity sä siihen STRVaan. Joo. Tää tappaa, mutta... No tänne ammutaan heti, eikä mitään hajua mistä. Challenger Mark 2 ampuu mut sivusta. Siinä on Challenger Mark 2 ja T90. Tänne tuli ohjus. No mä sain sen ruottalaisen. Hyvä. Siinä on Challenger ja T91 ja sitten. Ei, ja HSTV niittas mut sitten. Missä se oli? Se on siinä matkan varrella alle. Nyt näkyy kartalla. Oho. Se on pikkukaupungissa. Joo, se on siinä. Mä en osannut vaan kutsua sitä paikkaa miksi. Joo, mä kerkisin näkee sen merkin. Se on kuollu. Joo. Miksei tää osu tohon koneeseen? Harrieri, osuva. Mä sain sen STRV. 104. Joo, mua ammutaan taas. Kaupungista. Mikä? En tiedä yhtään mistä, mä en oikeastaan ollut vielä. Joo, jostain sieltä A:n suunnalta. En mä ollut edes kovin näkyvissä tossa. Mä näen. Kritikaali. Driveri. Taas voidaan jatkaa. Ammutaan lisää jostain. Osuuko se muuhun? Mikä siellä räiski? Mistähän toi ampu? En mä oikein nyt tajua. Mihin nää nyt träimi? Challengeri tappoi täältä mun vierestä leopardi. Enkä mä näe koko Challengeri. Se on tuo. Se on siellä joo jossain. Ja T90 ampui mut jostain. Joo, en mä nähnyt siellä niinku ketään.
No tää ei ollu kovin hyvä. On loppukalusta. Mulla ei. Sori. Ei no sun täytyy... Sitä. Sun täytyy jatkaa sitten. Se on siellä vasemmassa reunassa kaupunki ja se T90. Mun on hirveen vaikea tältä etäisyydeltä sanoa, mutta veikkaisin, että kolmas talo sieltä vasemmalta, niin se on siinä kadun välissä. Se oli siellä jossain syvällä kyllä sitä jossain kohtaa kurkista. Sanotermak 2 tappo PMP. Sanotermak 2 kuoli. Joo, no sit se on se 90 vielä. Vihollisen helikopteri KA-52 lentää nyt tossa. Ei ole ilmatorjunta nyt voi tappaa tuota KA:ta. Mä lähden kokeilemaan. Vähän nyt. Eipä tossa oikein muutakaan vaihtoehtoa ole. Vielä sen M60 AMPT. Hyvin sä sen sieltä huomasit. Kauhealla munkilla. Onko toi elossa vai ei? Ei oo. Ei se. En mä kerkiä tohon pisteelle. Ei se taida olla meillä montaakaan jäljellä enää. Mä kerkiä silti. Niin, mutta siis siksi just toi menee jo tollain. Nyt tulee vasta. Se sentäs meni. Ässä. Tuliko? Tuli. Tossa se on se... T90. On vielä varmistu. No kuus. Battle log.
Leopard 2A5 tapoin sen T80P. Sitten mut tapettiin. Sit sä ajot vaan lopun aikaa sitä. Sitten 2A4 HSTVL STVR 104 T72P. M60 AMPT ja PMP2. Kyllä. 5. Kyllä, kyllä, kyllä. 3S. Numero 3. Ruotsi meidän puolella. No niin. No siinä myös 2A6 mun vieressä. Ei nyt kyllä paljon eroa 2A5:sta. Ei hirveesti. Mä lähdin täällä 2A4 syystä, että tämä. Tää kulkee kovempaa. Joo. Ei nyt tää 2A6 ainakaan kovempaa kulku kuin tää 2A5. Ei näköjään. Sieltä tulossa nyt muita. Onhan noita tossa. Toi paisko jo. No se meni sinne. M1A2 ampui meidän yhden sinisen tonne. Se oli matkalla P:llä, se olisi puoleen väliin päässyt. En tiedä yhtään mistä. Aha. No sehän kuulostaa taas tosi lupaavalta. Varmaan niitten tuota... Nyt ne on siellä P:llä. Ei pysty vielä laittamaan tota myrkytystä. Se on niitten sniper hillillä. Aha. Elikkä sitä täytyy varoa. Joo, jostain sieltä ne räiskii. En mä näe yhtään kuka ja mistä. Tästä tonne nyt sitten arvonnalla vaikka. Mä laitan kans. Laitan sillä, mä laitan sen kirkon kypeeseen. No mä pistin siihen, kun siinä on se semmonen C-muotoinen talo, missä on se sisäpiha, niin siihen. Joo. Mennään tätä keskemmältä, kun tota... Ne voi tulla tuota rantaa pitkin. Joo. Täällä on. Siellähän se on. Imuri pois. Mä en näe mitään, onks täällä enempi? Ei oo. Ei oo muita. No niin, tapa sitten, jos mut tapetaan, niin... Ei näkyny siä ketään. Tuo tulee edessä. Ei, sä kerkesit just ampuu, niin en näe mitään. Näin. Se kaatu siihen. Tappoksi sut, saatana? Joo. Voi en mä nähnyt ampua näin. Sitä, kun tuli toi sun suuliäkki siihen. No sori. Ei se mitään. No nyt perseestä. Mulla oli vaan pakko ampua sitä. Joo. Se olisi se muuten tappanut meidät molemmat jossain vaiheessa. Niin ois. Täällä on P:llä väkeä. Päivää.
Päivää. Hei. Lautan mä sen. No, se oli tommonen. Tosta vähän siinä ja tässä, että ehdinkö mä sinne eli en. Et tätä missään vinkun, niin... Täällä on T7 2 Bravo 3 sekä joku vinku intiaani. Tietysti. Venäis tota... Laitan sulle merkit, missä ne on. Joo. Toinen on se T72 tai joku T on tuossa nurkalla. Okei. Ja sitten se vinkuintiaani on just siellä... Aa, se on tuossa jossain mun edessä. Niin siellä kuopassa. Joo. Tai siellä niitten puolella siinä talon sisätalo... Talon sisäpihalla. No toinen tuli jo tänne. Se on multa tykin rikki. Kumpi? Tää oli joku ZTZ99. Aha, joo, ei se jos sit se. Se on nämä koko kolmas vehe sit se. Joo, ei tää ei. Se ei varmaan vinkunut. Niin se ei vinkunut. Toi oli ihan hiljan. Joo. No, mä yritän jäädä tuon odottelemaan. Ei tonne kannata yksin enää mennä tappaa, jos sinne yksin menee. No joo, ei mulla kuin ilmatorjunta. Mä odottelen sinistä sitten. Joo, odota sitä, mikä se tulee sen sun perässä. Päästän sen menee syöttinä tuonne. Tuolla on yksi. Näytätkö sä vielä? Pystytkö sä näyttää? Pysty. Se on tuo vähän rannempana. Tää on niin kaukana, että tää... Mutta hyvin lähellä sitä. Joo. Se ampuu just ton talon takaa. Mä en näe sitä tästä... ...pusikosta. Joo. Aha. Mut tapettiin jo tänne lähtöruutu. Se ampui sieltä jostain kaupungin. Se on ne järven rannassa on yksi. Oho. Tässä mun lähellä. Joo. Ootan nyt kun mä saan sen kuvi. Sä katsot sinne justiin, se on siinä talojen takana. Joo. Mä sain sen, mikä oli siellä. No niin, se on hyvä. Pari siellä nyt sitten vielä on.
Die Syskeläinen. Juuri näin. Se olisi taas yhtä vaille ässä. Otan nyt tästäkin vielä. Asisti tuli jostain. Täällä ei omia yhtään apuna, mä tonne uskallan mennä tonne yksinäni tonne B:llä. Joo. Tiedän kohta jo vaihtoehtoja. Nyt on 6 vielä. Ei kyllä näy ketään siinä. Sä pelissä viet? En. Mitä tuo nyt kiitteli, saatana? Mä kuolen ihan varmasti, kun mä lähden tästä. Niin, niin siinä käy. Nyt et sä nyt oikein muutakas siinä voi. Ei tossa voi ikuisestikaan olla. Voi, mutta perset puuttuu. Niin. Ja peli hävitään. Onks siellä? Ei, mä katsoin samaa. Kusi, joo, se on joku raato sitten vaan. 2 raatoa. Me molemmat. Se on kuollut siinä talon toisella puolella. Mä yritän vähän katsoa noita sivuja, jos siellä näkyy. Noni, toi... Nythän ne menee oikein jonossa sinne syötiksi. Hyvä. Mennään pojattaa sitä pellon poikki niin, että... Ei, älä sitä tee. Se heilahdus ei oo hyvä juttu. Nyt sä kaadoit tommosen naishahmopatsaa. Onks sä siis joku niinku naisten vihaaja? No. Hitun sovinisti. Me saadaan tätä pistettä. Hyvä. Mikä ampu? T90. Saitte te sen. Se tappoi toi sininen sen. Siellä on... Onks siellä kopteri? Oo. Mä katson tonne sun oikealle puolelle. Ei oo. Ei oo ketä. Nytkään. Täältä kuuluu ääni. Se on oma. Ei näy ketään tuo pellolla vieläkään. Nyt voi kyllä alkaa olemaan siellä sun oikealla puolellakin. Tässä on sammuttiin jotain tähän. Joo, siinä saavustaa. Tuliko osuma? Kritikaali. Toi tappo se. Meni tietty. Kläden. Aattana Keladeni. Osama Bin Laden.
Kelaat nopeemmin. Mitä se tarkoittaa se? Keladn? Ladattu. Aa, niin olikin. Artillery, tennis boy, back on the back. Artillery olis valmis kans. Kohta tulee vaunu. Joo. Sääkö ton näytit? En. Miten toi pystyy näyttää mulle keltaisena ton? En tiedä. No miten mä olisin mitään pystynyt sen näyttää? Sitä mä ihmettelin, kun sä oot kuollut, niin mulle tuli tänne sellainen keltainen squad-merkki. Mä näin sen, että se tuli tonne. Niin? Onko sä pelissä vielä? En. Mitä sä sieltä näit? Siis merkkasitko se on siis? En. Mä katson sua spectator modessa. Niin mitenkään joku sitten merkkas saatana sen keltaisella mulle tonne? En minä tiedä. En minäkään tiedä. Se tuli mulle keltaisena tonne. Niin mä, kyllä mä, se näkyy myöskin tässä spectator-ruudussa. Kyllä mä näin sen, että se tuli sinne keltaisena. Mä ihmettelin, että merkkasitko sä sen mulle, että mä osaan kattoo. Kun joku merkkas sen mulle. Kun mä näin, että mä katsoin kiikarilla ja sanoin itsekseni, että tuo on. Ja sitten joku vie, kun mä menin kummunalle, niin joku merkkas. Joo. 56 tonaa ja 10 000 researchia. Sieltähän tuli ihan verojen jälkeen 42 500. Katsotaan taas paljon. Leopardi on 31 tonaa jäljellä.